tavallinen ihminen. Kaikki me ollaan tavallisia. Toisaalta mä oon ihan erilainen kuin kukaan muu. Vai tunnet sen jonkun samanlaisen kuin minä? Se on siinä. Soita 0700 101 101. Tervetuloa tänne kokkien viikonloppuun vapaan. Morjens! Moi! Tuot sitten vähän rehuja mulle. Enpä verran. Kukas näitä syö? Tästä se lähtee. Maistapa vähän viiniä tosta. Kyllä tämmönen hyvä liha pitäisi olla ihan joka miehen oikeus. Näinhän se on. Haarukka keksittiin. Mihin sun on haarukka? Voin liisata. Eiköhän me oteta tälle joka miehen oikeuden. Hyvin sanot. Salaista seuraa numerosta 0700 101 101. Entä jos enkelit vaeltaisivat keskuudessamme? Ja yksi heistä rakastuisi yhteen meistä. Nicolas Cage, Meg Ryan. Enkelten kaupunki.